Oh no, it never started recording. Okay. That was practice. Okay, it's alright. Today, on YWAM Special Edition Reports, we're reporting live from Andorra. Woo! Anyway, this is Heidi. She's from Finland. Woo! Anyway, we're gonna ask her some questions. That means Finland. Anyway, I know very little Finnish, but okay. So, Heidi, tell us about yourself. No, kerrotaan sitten uudestaan. Eli mä oon siis Heidi, mä oon 20 vuotta Suomesta, asun Helsingissä. She's from Helsinki. I know things. Mun perheeseen kuuluu äiti ja isä ja mun pikkuveli Matti. Ja... So mom and dad and a brother named Matti. Ja. Mä tykkään matkustaa, mä oon täällä oppimassa Jumalasta enemmän. Ja, Something about God. That's it. So what city has been your favorite so far in Outreach, Heidi? Mun lempparikaupunki täällä Outreachillä on ollut varmaan Tarragonassa Salou, koska siellä toi kirkko oli tosi samanlainen kuin mun kirkko Suomessa, Helsingissä. Ja nuoret oli vaan aivan mahtavia, koko se nuorten porukka siellä. Ihmiset oli tosi mukavia ja tosi vastaanottavia, paljon enemmän kuin mitä mä olin ajatellut ja kuvitellut. Ja oli ihanaa vaan päästä näyttämään ja kertomaan näille ihmisille niin kuin Jumalasta ja millaista tämä aika on ollut meille ja myös rohkaista näitä nuoria tekemään tai käymään tämä opetuslapseuskoulu myös. I heard God in there somewhere. And At least twice. maybe the word Kahdesti. sea? Maybe? No. There's an ocean sea thing there? Yeah? No? Oh, okay. No people. So this is what Finnish sounds like. Weird, right? Sounds made up. How does she remember all that? I don't know. Anyway, I know some Finnish. She knows English perfectly well. Yeah. My Finnish for the week is how to say your name in Finnish. And so you say, minun nimeni on, and then your name. So, minun nimeni on Emily. Minun nimeni on Heidi. Yeah, she says a lot faster, but... And the word for God is Joulua. Joulu. No. For God? That's Christmas. Yes. What's the word for God? Jumala. Jumala. Okay. Well... And joulu means Christmas. Hyvää joulua, Merry Christmas. I forget everything. Okay, whatever, bye.